Oikein hyvää ja levollista pitkäperjantaita teille kaikille. Näin voi toivottaa. Onhan tämän perjantain nimi maailmalla Good Friday. Me yhdessä Juhan ja Sahramin ja Teemun kanssa sekä teidän kanssanne viivymme hetken ristin juurella. Pitkäperjantain salaisuuden äärellä mietimme sen merkitystä ja ennen kaikkea saamme tuoda vapahtajan eteen kaiken, koko elämämme. Hiljenny kanssamme, rukoile kanssamme, kuuntele Kristuksen sanoja. Hän on läsnä. Hän hoitaa. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen, aamen, aamen. Herra olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Sovitus. Lunastus. Anteeksi anto. Armo. Ne ovat läsnä tänään. Ne ovat totta tänään. Meidän puolestamme. Sinun ja minun. Me rukoilemme ja tunnustamme yhdessä. Oi sinä, kaikkein armollisi, ristiin naulittu Herra Jeesus Kristus. Armahda minua vaivaista syntissä ja katso puoleeni laupeutesi silmiin. Niin kuin sinä katsoit Pietariin, kun hän oli kieltänyt sinut. Ja niin kuin sinä katsoit syntiseen naiseen fariseuksen kodissa, ja ryöväriin ristin puulla. Anna minulle pyhä armosi, että minä niin kuin Pietari itkisin syntejäni, niin kuin syntinen nainen sinua sydämestäni rakastaisin, ja ryöverin kanssa saisin katsella pyhiä kasvojasi taivaassa iankaikkisesti. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jottei yksikään, joka hänen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Kristuksen ja hänen kirkkonsa palvelijana julistan tämän synnin päästön Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Me kuulemme Jumalan sanaa Jesajan kirjan luvusta 53.
Kuka uskoo meidän sanomamme? Kuka ymmärtää Herran käsivarren voiman? Hän kasvoi Herran edessä kuin vähäinen verso, kuin vesa kuivasta maasta. Ei hänellä ollut vartta, ei kauneutta, jota olisimme ihaillen katselleet. Ei hahmoa, johon olisimme mieltyneet. Hyljeksitty hän oli, ihmisten torjuma, kipujen mies, sairauden tuttava, josta kaikki käänsivät katsensa pois. Halveksittu hän oli, me emme häntä minään pitäneet. Ja kuitenkin hän kantoi meidän kipumme, otti taakakseen meidän sairautemme. Omista teoistaan me uskoimme hänen kärsivän rangaistusta. Luulimme Jumalan häntä niistä lyövän ja kurittavan. Vaikka meidän rikkomuksemme olivat hänet lävistäneet ja meidän pahat tekomme hänet ruhjoneet. Hän kärsi rangaistuksen, jotta meillä olisi rauha. Hänen haavojensa hinnalla me olemme parantuneet. Me harhailimme eksyneinä kuin lampaat. Jokainen meistä kääntyi omalle tielleen. Mutta Herra pani meidän kaikkien syntivelan hänen kannettavakseen. Häntä piinattiin ja hän alistui siihen, ei hän suutansa avannut. Kuin karitsa, jota teuraaksi viedään, niin kuin lammas, joka on ääneti keritsijänsä edessä, ei hänkään suutansa avannut. Hänet vangittiin, tuomittiin ja vietiin pois. Kuka hänen kansastaan siitä välitti? Hänet syöstiin pois elävien maasta. Hänet lyötiin hengiltä kansansa rikkomusten tähden. Hänet oli määrä haudata jumalattomien joukkoon. Rikkaan haudassa hän sai leposiansa. Koskaan ei hän ollut harjoittanut vääryyttä, eikä petos ollut noussut hänen huulilleen. Herra näki hyväksi, että hänet ruhjottiin, että hänet lävistettiin. Mutta kun hän antoi itsensä sovitusuhriksi, hän saa nähdä sukunsa jatkuvan. Hän elää kauan ja Herran tahto täyttyy hänen kauttaan. Ahdistuksensa jälkeen hän näkee valon ja Jumalan tunteminen ravitsee hänet. Minun vanhurskas palvelijani tekee vanhurskaiksi monet. Heidän pahat tekonsa hän kantaa. Minä annan hänelle paikan suurten joukossa. Hän saa jakaa saalista mahtavien kanssa, koska hän antoi itsensä kuolemalle alttiiksi ja hänet luettiin rikollisten joukkoon. Hän otti kantaakseen monien synnit. Hän pyysi pahantekijöilleen armoa. Laulamme virrestä 63. Thank you.
tämän pitkäperjantain evankeliumi on Johanneksen evankeliumista. Jeesusta lähdettiin viemään, kantaen itse ristiään. Hän kulki kaupungin ulkopuolelle paikkaan, jota kutsutaan pääkallon paikaksi, heprean kielellä Golgata. Siellä sotilaat ristiin naulitsivat Jeesuksen ja kaksi muuta hänen kanssaan, yhden kummallekin puolelle. Ja Jeesuksen heidän keskelleen. Pilatus oli kirjoittanut taulun, joka kiinnitettiin ristiin. Siinä oli sanat: Jeesus nasaretilainen, juutalaisten kuningas. Monet juutalaiset lukivat kirjoituksen, sillä paikka, missä Jeesus ristiin naulittiin, oli lähellä kaupunkia. Teksti oli kirjoitettu hepreaksi, latinaksi ja kreikaksi. Juutalaisten ylipapit sanoivat Pilatukselle: älä kirjoita juutalaisten kuningas. Kirjoita, että hän on sanonut: minä olen juutalaisten kuningas. Pilatus vastasi: minkä kirjoitin, sen kirjoitin. Ristiin naulittuaan Jeesuksen, sotilaat ottivat hänen vaatteensa ja jakoivat ne neljään osaan, kullekin sotilaalle osansa. He ottivat myös paidan, mutta kun se oli saumaton, ylhäältä alas samaa kudosta, he sanoivat toisilleen: ei revitä sitä, heitetään arpaa, kuka sen saa. Näin kävi toteen tämä kirjoituksen sana: he jakavat keskenään vaatteeni ja heittävät puvustani arpaa. Juuri näin sotilaat tekivät. Jeesuksen ristin luona seisovat hänen äitinsä ja tämän sisar sekä Maria, Kloopaksen vaimo ja Magdalan Maria. Kun Jeesus näki, että hänen äitinsä ja rakkain opetuslapsensa seisovat siinä, hän sanoi äidilleen: nainen, tämä on poikasi. Sitten hän sanoi opetuslapselle: tämä on äitisi. Siitä hetkestä lähtien opetuslapsi piti huolta Jeesuksen äidistä. Jeesus tiesi, että kaikki oli nyt saatettu päätökseen. Jotta kirjoitus kävisi kaikessa toteen, hän sanoi: minun on jano. Siellä oli astia täynnä hapanviiniä. Sotilaat kastoivat siihen sienen ja nostivat sen iisoppiruon päässä Jeesuksen huulille. Jeesus joi viinin ja sanoi: se on täytetty. Hän kallisti päänsä ja antoi henkensä. Nyt liehuvi.
Jeesus puhuu evankeliumeissa 7 kertaa ristille. Nämä sanat ovat vahvat. Jeesuksen sanoissa avautuu Golgatan salattu, ihmeellinen rakkauden sanoma, jonka voima on anteeksi annossa ja iankaikkisen elämän toivossa. Katsele ristiä. Se on pystytetty tien varrelle. Ihmiset saattoivat nähdä ja kuulla kaiken. Mitä näet ja kuulet? Toiset osallistuvat pilkkaan, ivaan ja halveksintaan. Toiset olivat järkyttyneitä. Miten on mahdollista, että tuo mies, joka paransi sairaita, opetti Jumalan rakkauden valtakunnassa, kohtasi kaikenlaiset ihmiset, riippuu nyt tuomittuna. Keskimmäinen risti on varattu kaikkein suurimmalle pahantekijälle. Orjan tappura kruunu päässään, haavat käsissään, jaloissaan, ruoskan iskut selässä ja kyljessä. Rangaistus on julma. Häpeän tuli olla täydellistä. Siksi ristillä riippuvat riisuttiin kaikesta. Heillä ei ollut mitään. Ei mitään suojaa, ei mitään. Jumalani, Jumalani, miksi hylkäsit minut? Pilkka on ase, jota voi käyttää avuttomaan ja turvattomaan ihmiseen. Hän ei pääse pakoon. Hänen on kuunneltava kaikki herjaukset. Uhkaukset. Hän ei pysty puolustautumaan. Onko pilkka ja iva minun kädessäni, suussani? Mistä löytyy vapautus pettymyksen, katkeruuden verkoista? Jeesus sanoo pilkkaajilleen. Isä, anna heille anteeksi. He eivät tiedä, mitä tekevät. Ristiin naulitsemisen hetkellä ihmishylkiöksi häväisty ja runneltu Jeesus osoittaa käsittämätöntä laupeutta. Hän rukoilee kiduttajiensa puolesta. Rakastakaa vihamiehienne ja rukolkaa vainojienne puolesta. Hän ei vain opeta, vaan toimii niin kuin on opettanut. Ristin rakkaus voittaa kyynisyyden, katkeruuden. Ristin rakkaus murtaa vihan ja koston kierteen. Ristin rakkaus ottaa meidän välinpitämättömyyden. Pilkan vastaan kääntää niiden suunnan. Vain rakkauden kautta koston kierre katkeaa. Tilalle tulee anteeksianto. Rauha. Hyvyyden voima on pahan valtaa suurempi. Vaikka se joskus kivun kuoleman ja kauheuksien keskellä ei näytä toteutuvan. Ristin ryöväri. Hän on ensimmäinen, joka saa kokea anteeksi annon. Totisesti jo tänään olet minun kanssani paratiisissa. Tuskin koskaan sanat saavat suurempaa merkitystä
kuin juuri ennen kuolemaa lausutut sanat. Tämä ryöväri ja Jeesus jakoivat yhteisen hetken ristillä, kuolemassa ja kuoleman jälkeen. Tämä Jeesus lupaa myös jokaiselle meille. Ja samalla hän antaa meille tehtävän elämämme aikana. Huolehtia toinen toisistamme. Nainen, tämä on poikasi. Tämä on äitisi. Juuri tällaisina epävarmuuden hetkinä me tarvitsemme toisiamme. Fyysisen etäisyyden keskellä tarvitsemme henkistä ja hengellistä läheisyyttä, toistemme huolenpitoa, yli perhepiirien, yli sukupolvien, yli kulttuurirajojen. Me olemme yhteistä perhettä, Jumalan perhettä. Evankeliumin perjantai on pitkä ja pimeä, mutta sen seuraukset ovat paljon pidemmät, mittaamattomat. Se on täytetty. Kaiken keskipisteenä on risti. Kuka uskoo meidän sanomamme, kysyy profeetta Jesaja. Kuka ymmärtää Herran käsivarren voiman? Kuka ymmärtää tällaista rakkautta? Ristillä kuilu ihmisen ja Jumalan välillä kurotaan umpeen. Ilman ristin ja kärsimyksen tietä Jumala olisi edelleen meistä kaukana. Mutta ristin kautta ero Jumalasta muuttuu yhteydeksi. Pitkä perjantain evankeliumi on rakkauden evankeliumi. Se tekee pääsiäisen ymmärtämisen mahdolliseksi. Ylösnousemuksen ihmeen voi ymmärtää vain pitkäperjantain kautta. Ristintien ja ristiltä Jumala itse astuu ihmiseksi ihmisten keskelle. Minun on jano. Kristus itse samaistuu kaikkiin kärsiviin, nälkäisiin, janoisiin, sairaisiin ja sorrettuihin. Hän tietää, miltä tuntuu elää kärsimyksen ja kivun keskellä. Hän ottaa tämän kaiken kantaakseen. Profeetta Jesajan sanoi, hän kantoi meidän kipumme, otti taakakseen meidän sairautemme.
Tänäänkin Jeesus tuo ja antaa toivoa elämän taakkojen alle musertuvalle, sairauksien keskellä taistelevalle, surun keskellä murtuvalle, yksinäisyydessä elävälle, kuolemaa pelkäävälle. Juuri silloin, kun Jumala tuntuu kääntäneen kasvonsa ja läsnäolonsa pois, hän on salatulla tavalla vielä lähempänä meitä, kun osaamme aavistaakaan. Ja tähän me saamme luottaa. Tapahtui elämässä mitä tahansa. Mitä tahansa. Me saamme turvata Jumalaan. Jokaisena päivänä. Jokaisena hetkenä. Saamme rukoilla ja sanoa Jeesuksen tavoin. Isä, sinun käsisi annan henkeni, koko elämäni, kaikkeni. Aamen. Hän kaikki kauho tervehti, on kuolemalla voittanut. Toisaali tuon elastakin ja maksoi lunnat yhdessä. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin. Astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Hiljennymme rukoukseen laulun kautta. Yeah.
Me rukoilemme. Jeesus Kristus, vapahtajamme, me kumarrumme sinun ristisi juureen. Rukoilemme rauhaa elämäämme ja tähän maailmaan. Me rukoilemme yksimielisyyttä ja yhteyttä. Herra, vedä meidät luoksesi anteeksi antamukseen. Yhdistä meidät. Me rukoilemme kestävyyttä. Sinä tunnet ihmisen epävarmuuden, epätoivon. Anna voimaa niille, jotka ovat sortumaisillaan. Rukoilemme tämän maailman hädän puolesta, pandemian keskellä. Kärsivien, sodan ja katastrofien keskellä elävien, turvattomien, surun murtamien puolesta. Lohduta sinä meitä kaikkia. Anna hyvyyden voiman levitä. Anna armosi ja rakkautesi ympäröidä meidät jokaisen. Kuule, kun yhdessä rukoilemme. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja pojan
ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Saamme vielä hetken hiljentyä tässä yhdessä, kun Sahrami soittaa meille sellolla Johann Sebastian Bachia. Ja toivotamme teille kaikille siunattua ja levollista pitkäperjantaita.